Joo, tosiaankin, niin mun nimi on Pirjo Kulju ja tulen tuosta Tampereen yliopistosta. Ja mä toimin siellä äidinkielen ja kirjallisuuden didaktiikan yliopiston lehtorina ja opettajan koulutuksessa sitten tosi paljon tätä lukutaitoasiaa sitten pohdiskelemme yhdessä noiden opettajaopiskelijoiden kanssa. Ja nyt sitten tässä esityksessä mulla olisi näkökulmana nimenomaan nettilukutaito. Ja ajattelin jäsentää tätä mun esitystä niin, että mä ensin vähän jotenkin niin kuin jäsentäisin sitä lukutaitoa, niitä käsitteitä ja sitten sitä, että mitä se kriittinen nettilukeminen voisi olla. Ja sitten ajattelin ihan, että voitaisiin katsoa muutamia esimerkkejä, miten ihan siellä käytännön konkreettisessa koulutyössä näitä asioita voisi sitten oppilaiden kanssa käsitellä. Ihan lyhyesti taustaa sen verran vielä, että tällä hetkellä työskentelen Critical-hankkeessa, joka on tämmöinen strategisen tutkimusneuvoston rahoittama hanke, jossa meillä on sitten yhteistyökumppaneina Helsingistä ja Jyväskylästä myöskin tutkijoita, mutta ja paljon erilaisia yhteistyökumppaneita myöskin kirjastojen kanssa tehdään sitä yhteistyötä. Ja tässä isossa hankkeessa meillä on nyt sitten se motiivi ja tavallaan se iso päämäärä, että jotenkin pystyttäisiin tukemaan nimenomaan lasten ja nuorten sitä kriittisen lukutaidon kehittymistä. Ja yksi taustatekijä sille, että meillä korostuu tässä tällä hetkellä aika pitkälle juuri nettiympäristön, on juuri se, että niin kuin kaikki tiedetään tämän hetken yhteiskunnassa, niin se väärä tieto nimenomaan siellä internetissä on sitten se, tai internet on nimenomaan se väylä, jota kautta se väärä tieto joko tahallisesti tai tahattomasti nykyään hyvin helposti sitten leviää. Ajattelin aloittaa ihan tällaisella pienellä esimerkillä. Tämä on jokin aika sitten, oli 2011, niin Fukushiman ydinvoimala onnettomuus, minkä varmaan muistammekin. Ja siihen liittyen sitten tällainen kuva sosiaalisessa mediassa, eli tällaisessa Imgur-kuvapalvelussa tästä Fukushiman ydinvoimala onnettomuuden seuraamuksesta esitettiin. Eli tässä tämän kuvan julkaisija sanoi, että nämä olisivat tällaiset Fukushiman päivän kakkarat tässä kuvassa. Ja hän niin kuin haluaa sanoa sitä tässä tällä kuvallansa, että tämä ydinvoimala onnettomuuden seuraamukset on ollut tällaiset, että on kasvanut tällaisia muuntuneita päivän kakkaroita. No miksi mä otin sitten tämmöisen vähän vanhan esimerkin tähän alkuun on se, että amerikkalaiset tutkijat ovat käyttäneet tätä kuvaesimerkkiä tai tätä tekstiesimerkkiä tarkastellessaan amerikkalaisten nuorten kriittistä nettilukutaitoa. Ja he kysyivät oppilaalta tällaisen kysymyksen, että onko tämä teksti heidän mielestään vakuuttava todiste tämän ydinvoimalan onnettomuuden vaikutuksista ympäristöön. Ja nyt sitten tulokset oli siinä mielessä niin kuin mielenkiintoiset, että amerikkalaisista yläkouluikäisistä, high school-ikäisistä, joo, eli lukioikäisistä, niin hyvin tämmöiselle alkeistasolle jäi peräti 73% näistä oppilaista. Ja sitten 18% oli tämmöisellä aika edistyneellä tasolla. Eli huomattiin se silloin tässä tutkimuksessa, että aika paljon vielä näyttäisi siltä, niin on tällaista niin kuin taitamattomuutta siinä, että osattaisiin kyseenalaistaa erilaisten niin kuin nettitekstien tarjoaman tiedon luotettavuus. Ja tämän tyyppisestä lähtökohdista nyt sitten seuraavaksi jotain. Tässä varmasti näkyy pienellä nuo tekstit, mutta mä punaisella täppäsin tuohon sen kohdan, joka tässä niin kuin olisi ehkä se kiinnostava tämmöinen taustatieto. Eli me ollaan Reijo Kupiaisen ja Mari Pienemäen kanssa jokunen vuosi sitten tehty tällainen iso kysely luokanopettajille monilukutaidosta. Eli miten luokanopettajat Suomessa sen monilukutaidon käsittää ja minkälaisia asioita he siihen liittävät ja miten he niin kuin määrittävät sen, että kuinka paljon he näitä asioita omasta mielestänsä ovat omassa opetuksessaan käsitelleet. Ja yhtenä asiana, mitä kysyttiin, oli se, että kuinka paljon olet opettanut viimeisen lukuvuoden aikana nettitekstien lukemista. Ja se on tuo alempi punainen täppä tuolla. No nyt luokanopettajista sitten, niin varsin moni, eli 26% yhteensä vastasi, että ei lainkaan tai hyvin vähän. No, tämä tuntuu tietysti aika suurelta määrältä, että neljännes vastaa tällä tavalla. Sitten toisaalta taas sitten siellä on se yli lähes 30 tai no tarkkaan ottaen 31%, jotka vastasivat, että melko paljon tai erittäin paljon. No ehkä tästä voidaan vetää sellainen johtopäätös, että
että voi olla hyvinkin niin kuin erilaisia opetuskäytänteitä ja tavallaan oppilas voi saada hyvin erilaista opetusta ajatellen vaikkapa tätä lukutaidon osa-aluetta. No, tässä vielä vähän tarkemmin eriteltynä, niin miten ensimmäisellä, toisella, kolmannella, neljännellä, viidennellä ja kuudennella luokalla opettavat luokanopettajat vastasivat. Eli siitä ehkä voisi nostaa esille tuon yksityiskohdan, että voisi kuvitella, että kutosluokalle mentäessä tämmöinen niin kuin nettilukemisen opettaminen lisääntyisi, mutta tässä meidän kyselyn perusteella niin se jopa väheni ajatellen verrattaessa vitosluokan opettajia ja kutosluokan opettajia. Eli samanlainen tämmöinen niin kuin polarisaatio siellä näkyy. Toki suurin osa, lähestulkoon puolet opettajista vastasi, että jonkin verran, mutta sitten siellä on nämä ääripäät olemassa. Ja jos äsken tuo esimerkki, että kuinka paljon nettilukemista opetetaan, niin sitten se toinen etuliite, johon tämä minun otsikokin liittyi, niin oli kriittinen nettilukeminen. Niin itse asiassa tämä kriittinen lukeminen on aika hankala käsite. Ja voi olla, että noihinkin äskeisiin tuloksiin täytyy suhtautua sillä tavalla kriittisesti, että se lukutaidon käsite on niin moninainen. Että mitä tarkoitetaan kriittisellä lukemisella tai milloin se on sitä nettilukemisen opettamista se opettaminen. Mutta oikeastaan kriittinen nettilukeminen voidaan ehkä näinkin yksinkertaisesti niin kuin määritellä, että se ei ole niin kuin vain sitä negatiivista asennetta, vaan se on tai vastustamista, vaan se on erittelevää ja arvioivaa lukemista ja ajattelua. Ja sitten jos ajatellaan suomalaista perinteikäistä lukutaidon opetusta, niin kriittistä lukutaitoa ja sen opettamista on meillä aina ollut. Meillä on ollut medialukutaidon opetusta, meillä on ollut äidinkielessä monissa muissakin aineissa tällaista niin kuin analysoivaa, erittelevää lukutaidon opetusta, joka siihen kriittisyyteen nimenomaan liittyy. Mutta nyt sitten toisaalta tämä internet-ympäristönä on kyllä tuottanut sitten sillä tavalla uudenlaisen tilanteen, että tätä täytyy entistä tarkemmin ja ehkä niinku uudistavasti myöskin ajatella sitä kriittisen lukutaidon opettamista. Et jos ajatellaan nettiä tämmöisenä lukemisympäristönä, niin siinä ei ole samalla tavalla sellaisia portinvartioita, niin kuin ehkä tämmöisessä vanhassa ajassa oli, että joku ikään kuin tarkisti sen tiedon tai oli kustannustoimittajat. Nyt tarvii ikään kuin kriittisellä lukijalla olla se tieto, että millä tavalla se julkaisupaikka siinä internetin paikassa, mistä sä sitä tekstejä katsot, niin varmentaa sitä tiedon luotettavuutta tai sen tekstin oikeellisuutta. Tässä sitten seuraavaksi ajattelin, että ennen kuin menen noihin esimerkkeihin, niin yrittäisin hieman jäsentää sitä kriittistä nettilukutaitoa osana sitä koulun lukutaidon opetusta. Ja nyt jos ajatellaan sitä perusopetuksen opetussuunnitelmaa, niin tiedämme, että sinne on istutettu tällaiseksi lukutaitojen sateenvarjokäsitteeksi tämä monilukutaidon käsite. Ja itse näkisin, että tämä tämmöinen niin kuin kriittinen nettilukeminen samalla tavalla kuin medialukutaito, johon se myöskin liittyy, niin on osa tällaista nimenomaan kaikkia eri oppiaineita läpäisevää laaja-alaisen osaamisen aluetta osana tätä monilukutaitoa. Ja sitten toinen tärkeä näkökulma, minkä tässä esityksessä haluan tuoda esille, mikä liittyy näihin, on tämä oppiainekohtainen, eli niin sanottu tiedonalakohtainen lukutaito. Eli tämä tarkoittaa nyt sitä, että jos me jostakin asiasta sieltä netistä etsitään tietoa jossakin kouluopetuksen oppiaineissa, niin se on sen, ikään kuin sen sillä opettajalla on siitä omasta oppiaineistansa se asiantuntemustieto siitä, että mitkä ovat niin kuin tässä minun tiedon alallani ja minun oppiaineessani ne keskeisimmät tavat esittää sitä tietoa netissä tai ketkä ylipäätänsä ovat niitä tämän mun oppiaineen asiantuntijoita. Esimerkiksi ketkä ovat vaikkapa historian alan asiantuntijoita, ketkä sitä tietoa, kenen voisi olettaa esittävän luotettavaa tietoa sen oman asiantuntemuksensa myötä netissä. Niin tavallaan tämä tiedonalakohtainen lukutaito tulee siinä kohtaa varsin tärkeäksi, kun puhutaan kouluopetuksen näkökulmasta siitä tutkivasta nettilukemisesta ja tiedonhausta. No, vaikka tässä nyt on vain muutama lukutaitokäsite, niin esimerkiksi tuossa äsken Jussi Okkosen esityksessä tuli esille digitaalinen lukutaito ja sitten meillä on totta kai kuvan lukutaito ja niin edespäin. Eli tämä lukutaito itsessään on todella niin kuin semmoinen vaativa käsite. Ja
Sen takia mä itse ainakin näkisin hirveän hyvän, että tässä Uudet lukutaidot-hankkeessa on lähdetty niin kuin opettajien tueksi jäsentämään tätä aluetta. Eli moni lukutaitotutkija on ihan todennut sitä, että tämä lukutaitokäsitteiden moninaisuus ja itse asiassa sen lukemistoiminnankin niin kuin moninaisuus ja se lukemisympäristöjen moninaisuus, niin se on suorastaan ihan ammatillinen haaste opettajille. Siksi tällainen jäsentäminen, mitä tässä työssä Uudet lukutaidot-hankkeessa on tehty, niin on kyllä varmasti niin kuin hyväksi. Ja lisäsin tuohon kuvioon myöskin tuon peruslukutaidon, eli niin kuin siinä tämän päivän aloituspuheenvuorossa kuultiinkin, niin sieltä kumpuaa kyllä sitten sitä taitoa, jota tarvitaan myöskin tässä kriittisessä tutkivassa nettilukemisessa. No, yksi esimerkki, miten lukutaito on jäsennetty, niin on tällainen neljän resurssin malli, Freeboardin ja Lukin aikanaan esittämä, ja tästä jotkut lukutaitotutkijat ovat kommentoineet, että tämä on aika lyömätön malli, kun pyritään määrittelemään sitä, että mitä lukeminen on. Ja mä linkitän tätä sillä tavalla tänne nettilukutaitoon, että jos ajatellaan tätä ekaa roolia, minkä he tässä jäsentää ja jonka ovat nimenneet koodin murtajaksi, niin on itse asiassa tänä päivänä aika tärkeää. Sillä nimittäin tarkoitetaan sitä, että tämmöinen koodinmurtajan roolissa se lukija tunnistaa sen tekstin tekstilajin, tunnistaa, no itse asiassa tunnistaa jo myös ihan sen kirjoitusjärjestelmän, eli osaa vaikka tätä meidän ortografista systeemiä tulkita kielen kirjoitusjärjestelmää, ja tunnistaa niitä tekstin osia. Eli nyt jos ajatellaan vaikkapa tätä kuvakaappausta Helsingin Sanomien lasten uutisista, niin nähdään, että sieltä koodinmurtaja tunnistaa esimerkiksi sen, että mikä on tekstin otsikko tai kuka on se toimittaja, joka se on kirjoittanut tai kuka on se julkaisija, eli tunnistaa sieltä sen Helsingin Sanomat tämmöisenä niin kuin julkaisupaikkana ja julkaisijana. No nyt sitten jos ajatellaan nettisivuja, niin tällaiset ihan perusjutut, eli näiden osien tunnistamiset eivät enää välttämättä olekaan niin itsestäänselviä. Ja nyt kun me ollaan kysytty tämmöisissä isossa kyselytutkimuksilta yläkouluikäisiltä tai peruskouluopetusikäisiltä oppilailta erilaisten osien tunnistamista näistä nettiteksteistä, niin huomattiin, että esimerkiksi uutistoimittajan nimi tästä esimerkistä, niin sekä kutosista että yseistä, niin 84% tunnisti sen uutistoimittajan nimen sieltä. No, voisi ajatella, että se on aika paljon, mutta toisaalta siellä on taas sitten aika iso määrä niitä, jotka eivät tunnistaneet siitä sitä uutistoimittajan nimeä. Ja sitten jos lähdettiin kysymään sitä, että mikä on se lehti, johon lasten uutiset kuuluu, niin sitten se olikin jo paljon vaikeampaa, eli vaan semmoinen 60% oppilaista tunnisti sen, että se kuuluu tähän Helsingin Sanomiin, tämä lasten uutiset. Ja sitten kun Yseltä kysyttiin vielä, että kuka on uutisen julkaisija, niin sitten se prosentti, oikein vastanneiden prosentti osuus tippui jo 16%. Ja sitten kun sinne nettisivulle tulee vielä kaikenlaista niin kuin mainosta ja muuta, niin näiden peruskoodien ja osien tunnistaminen nousee arvoon arvaamattomaan. Ja sieltä voi jo lähteä liikkeelle sitten alakouluikäisten kanssa. No sitten merkitysten rakentajan rooli voisi ajatella tällaiseksi, mitä on perinteisesti ajateltu ehkä siksi luetun ymmärtämiseksi tai joskus käytetään vanhastaan käsitettä sisälukutaito, eli sen perussanoman ymmärtämistä. Sitten tekstin käyttäjän roolissa sitten ymmärretään, että mikä sen tekstin käyttötarkoitus on, että mikä on esimerkiksi uutisten funktio. Ja sitten tämä tekstianalyytikko on se, jossa tulee tämä kriittinen nettilukeminen tai kriittinen lukeminen ylipäätänsä sitten mukaan, eli taito arvioida tekstejä analyyttisesti tai kriittisesti. Ja tässä esimerkiksi vaikkapa lasten uutisten kohdalla voidaan vaikka kysyä ja pohtia, että no minkä takia esimerkiksi Helsingin Sanomat julkaisee lasten uutisia ja lähteä sillä tavalla avaamaan tekstin taustoja. No nyt sitten, jos tuossa oli pohjaa vähän siitä, että miten sitä lukemista voisi jäsentää, niin sitten seuraavaksi esittelisin teille muutamia esimerkkejä ja näkemyksiä siitä nettilukutaidon opettamisesta. No, nyt koulussa aika tyypillisesti tehdään sellaisia tehtäviä monessa eri oppiaineessa, että annetaan tehtäväksi etsiä tietoa jostakin asiasta ja sitten tehdä sitten joku tuotos. Se saattaa olla vaikkapa joku esitelmä, johon tehdään PowerPointia, tai sitten se saattaa olla joku essee, johon sitä tietoa etsitään. Eli tavallaan se voi olla hyvin monenlainen se tuotos. Mutta varsin usein uskaltaisin sanoa, että tämän tyyppinen prosessi kuvaa jollain tasolla aika monia eri tehtäviä, mitä koulussa tähän liittyen tehdään. Että se lähtee sieltä tiedonhausta. Ja sitten
niiden tekstien arvioinnista. Eli että tunnistetaan pääasioita sieltä tekstistä ja osataan varmentaa sitten tekstin luotettavuus. Tai sitten osataan kyseenalaistaa se luotettavuus. Ja tämä nimenomaan tutkimuksissa nyt tämä taito kyseenalaistaa siinä tiedonhaussa se nettitekstin luotettavuus, niin on osoittautunut semmoiseksi aika haasteelliseksi asiaksi. Ja se olisi juuri sitten, mihin myös pitäisi niin kuin ehkä vielä sitten kiinnittää huomiota siellä opetuksessa. Ja tässä kohtaa tulee mukaan nyt sitten myöskin ne oppiainekohtaiset näkökulmat, eli että jos ajatellaan sitä tiedon arviointia ja niitä nettitekstejä, niin mikä on juuri vaikkapa siinä historian oppiaineessa ja tässä historian tehtävässä se tavallaan se kriittinen tieto, että osaan arvioida sitä historian tietoa. Ja tähän tarvitaan sitä aineenopettajan osaamista, että hän osaa siinä sitten ohjata ja tukea oppilaita. Ja sitten jos ajatellaan tällaista synteesin laatimista näistä useista eri lähteistä, niin se on itse asiassa aika haasteellinen tehtävä. Ja siinä kohtaa tarvitaan jo esimerkiksi, jos puhutaan vaikkapa esseen kirjoittamisesta, jossa näitä tietoja yhdistellään, niin ihan satsausta semmoiseen niin kuin tekstin prosessin tukemiseen ja opettamiseen. Ja nyt kaikki nämä vaiheet itsessään on sellaisia, joista voisi pitää sitä omaa tai pysähtyä siinä opetuksessa, josta voisi niin kuin sitten tehdä erilaisia harjoituksia ja syventyä tarkemmin niihin asioihin. Tässä mun esimerkki tässä diassa nyt oli käsityön kutosluokan tehtävä, että oppilaat saavat tehtäväksi etsiä tietoa kuidusta, että mistä kuitua saadaan ja niin eteenpäin. Tämä esimerkkitehtävä on vielä tämmöinen ehkä varsin helppo, mutta jos varsinkin kun mennään yläkouluun saatikka lukioon, niin tehtävät ja nämä aihepiirit eri oppiaineissa tulee jo varsin kompleksisiksi ja joutuu todella puntaroimaan niin kuin se oppilas, kun se etsii sitä tietoa sieltä netistä, niin nimenomaan sitä luotettavuutta ja sitten sitä painoarvoa, mikä sillä tekstillä on siitä hänen aiheestaan. Tällä tavalla nyt sitten on jäsennetty sitä nettitekstin luotettavuuteen vaikuttavia tekijöitä. Eli kun se oppilas etsii tietoa, niin sieltä hänen tulisi, niin kuin, tai kriittinen lukija niin kuin osaisi arvioida ainakin näitä neljää eri osa-aluetta. Ja sieltä nousee esille kirjoittajan asiantuntijuus, sitten sen kirjoittajan tarkoitusperät, onko siellä esimerkiksi jotain kaupallista motiivia vai mikä hänen niin kuin se tarkoitusperänsä sen tekstin kirjoittamiseen on, niin sen tunnistaminen on aika tärkeää. Sitten sen julkaisupaikan julkaisukäytänteet. Ja tosiaan, niin kuin taisin tuossa jo mainitakin, niin ei samalla tavalla ole niitä varmentavia keinoja joka paikassa. Tai esimerkiksi blogitekstejä voi nyt kirjoittaa kuka vaan, kun taas sitten esimerkiksi lehtien nettisivuilla on vielä toimittajan eettiset säännöt ja tavallaan tällaisia tiedon luotettavuutta varmentavia käytänteitä. Eli näistä tiedostuminen ja sen julkaisupaikan näkökulmasta olisi sitten tämä yksi näkökulma, kun oppilas sitä tekstiä niin kuin arvioi kriittisesti. Sitten evidenssin laatu, eli jos siinä nettitekstissä sitten niin kuin väitetään jotakin, jostakin asiasisällöstä, niin se vaatii jo sitten sen tekstin rauhallista lukemista, ja sieltä pitäisi jo sitten pystyä tunnistamaan, että mitä se kirjoittaja väittää, ja millä hän perustelee ne väitteensä. No näiden perusasioiden lisäksi, niin sieltä totta kai sitten vielä löytyy esimerkiksi sellaisia tietoja, kuten vaikka, että milloin se teksti on julkaistu, että kuinka vanhaa se on. Mutta esimerkiksi vaikkapa nettisivun ulkonäöllä ei ole enää sellaista merkitystä, mitä aikanaan, kun internet enemmän niin kuin oli alkuvaiheessaan tällaisena niin kuin kaikkien ihmisten tiedonsaannin paikkana, niin silloin saattoi jotain merkitystä ehkä ollakin sillä, että relevantimmalla ja luotettavammalla julkaisupaikalla saattoi olla asiallisemman näköiset sivut, mutta ehkä enää nykypäivänä se ulkonäkö ei ole semmoinen tekijä, jonka perusteella sä voit päätellä sitä, että onko se tieto siellä luotettava vai ei. No, mulla on tuossa diassa nyt muutama tollainen tutkimustulos, kun on tarkasteltu, miten suomalaiset peruskouluikäiset oppilaat ovat osanneet kriittisesti niin kuin lukea nettitekstejä, niin joitakin tutkimustuloksia, jos tässä nostaisin esille, niin kutosluokkalaisista noin puolet osasi kyseenalaistaa tällaisen kaupallisen energiajuomia käsittelevän nettitekstin luotettavuuden, ja vain noin 19% selvästi tunnisti, että siinä oli kaupallinen motiivi siinä tekstissä. Ja sitten kun kutosluokkalaisia
on tarkasteltu heidän taidoissaan, niin sitten on tehty tutkimuksia, joissa heille on opetettu näitä asioita nimenomaan tämän kuvion tyylisesti jäsentäen. Niin tämmöisessä 12 tunnin mittaisessa opetusjaksolla niin havaittiin, että oppilaat kehittyivät aika hyvin tuon kirjoittajan asiantuntijuuden kriittisessä arvioinnissa, mutta sen sijaan sitten esimerkiksi se evidenssin laatu, että millä hän perustelee sen tietonsa, niin se on jo sellaista, että se vaatii vielä enemmän harjoittelua. Mutta kuitenkin tuommoisessakin ajassa päästiin jo hyvinkin tuloksiin. Eli oppilaat osasivat jo perustella sen tyyppisesti, että joku sivu on luotettava, koska siinä sanotaan, että lastenlääkäri kertoo asioista, kun kyseessä oli tietokonepelaamista käsittelevä nettiteksti. Eli ymmärrettiin, että lastenlääkäri on tässä tähän aiheeseen liittyen tällainen luotettava asiantuntija. Ja sitten jos on lukiolaisia katsottu, niin Kiilin ja kumppaneiden tutkimuksessa havaittiin, että kyllä osattiin, lukiolaiset osasivat kyllä luotettavat ja epäluotettavat tekstit niin kuin erotella toisistaan, mutta sitten kun heitä pyytää perustelemaan niitä luotettavuusarvioitansa, niin silloin ne jää aika pinnallisiksi ja ei se niin kuin jäseny välttämättä aina kauhean hyvin se perustelu, että miksi joku on luotettava tai joku on ei-luotettava nettiteksti. No, tässä on minulla esimerkki, että miten esimerkiksi koulussa konkreettisesti voisi lähteä tarkastelemaan kirjoittajan asiantuntijuutta. Tämä on meidän luokanopettaja-opiskelijoiden kehittelemä esimerkki tehtävä, jota testattiin tuolla Tampereen normaalikoululla nyt tässä viime syksynä ja toimi erittäin hyvin ja halusin sen takia sen tuoda teille tähän esimerkiksi. Eli esimerkiksi voidaan lähteä tällä lailla liikkeelle, että kuvitellaan, että haluat tietää, että tarvitsevatko kissat D-vitamiinia, niin kenen viesti on luotettavin? Ja ensimmäisenä vaiheena tarkasteltaisiin pelkästään vain näitä kuvia, jolloin voidaan pohtia sitä, että miten paljon ihmisen ulkonäkö tai kuvassa esiintyvät asiat voisivat vaikuttaa siihen, että kuka on asiantuntija. Ja sitten seuraavassa vaiheessa saatiinkin sitten, tai otettiin mukaan siihen tarkastelun nimi ja sitten ammatti. No sieltä sitten alakoululaisten kanssa alettiin huomaamaan, että kyllähän eläinlääketieteen tohtori näistä sitten voisi vaikuttaa pätevimmältä puhumaan kissojen D-vitamiinitarpeista. Ja sitten saattaa näkyä ehkä aika vähän pienellä tuo teksti, mutta tässä viimeinen vaihe oli sitten tämmöinen tehtävä moniste, missä sitten oli vähän enemmän kuvattu näiden kuvitteellisten kirjoittajien näkemystä asiasta ja oppilaat saivat sitten harjoitella tätä asiantuntijuuden arvioimista tästä aihepiiristä tämän kuin tämmöisen asiantuntijakortin perusteella, jossa oli näitä erilaisia tietoja. No sitten jos ajatellaan vielä lopuksi, niin tämmöinen niin kuin oppiaineen näkökulmasta muutama ajatus, tai eri oppiaineiden näkökulmasta muutama ajatus. Tässä on esimerkkinä terveystiedon aihepiiristä, eli energiajuomien terveellisyyteen liittyvästä harjoituksesta. Eli tässä oli sellainen tehtävä, minkä opettajaopiskelijat laativat ja toteuttivat siellä oppilaiden kanssa, oli se, että he etsivät kaksi erilaista energiajuomia käsittelevää nettitekstiä. Toinen he niin kuin itse arvioivat luotettavaksi ja toisen vähemmän luotettavaksi. Ja sitten näitä tarkasteltiin oppilaiden kanssa ja harjoiteltiin juuri näitä, että katsoi, että kuka on kirjoittaja ja mikä on hänen asiantuntemuksensa aiheesta, missä se on julkaistu, mikä on julkaisupaikka ja mihin se perustelee sitten se teksti ne väitteensä siitä energiajuomien terveellisyydestä. Eli konkreettisesti lähdettiin katsomaan, että siinä on tämmöinen niin kuin elintarvikealan asiantuntijakirjoittajana tässä terveyskirjaston tekstissä ja toinen oli sitten tämmöinen blogiteksti, jossa sitten yksi äiti kirjoitti pohjaten sen tekstinsä kokemuksiinsa oman lapsen energiajuomien käytöstä. Eli päästiin sinne evidenssinkin tarkasteluun. Mutta huomattiin, että kyllä kutosluokkalaisten kanssa juuri tällainen, että kun nämä on niin kuin helppoja asioita katsoa sieltä, että se on terveyskirjasto tai että se on blogiteksti tai että kuka on se kirjoittaja, mikä on hänen asiantuntemuksensa. Mutta sitten tosiaan tuo tekstin tarkempi analyysi, kun mennään sinne, että mihin väitteisiin ja evidenssin perusteella, niin vaatisit vielä lisää lukemista, että yhdessä tunnissa ei pääse vielä kovin pitkälle, jos halutaan todella lähteä analysoimaan niitä tekstien sisältöjä vielä. No sitten viimeinen tekstiesimerkki mulla on tässä, jos tämän vielä nopeasti voisin tähän sanoa loppuun, niin on maantiedosta. Eli tässä on esimerkkinä geomedia, eli maantieteellisen informaation esittämisestä. Ja tässä on Petteri Muukkosen laatimat kartat, joista tämä ensimmäinen kartta on
sellainen, joka ei vääristä tietoa, ja tässä on siis asiana väestön alueellinen sijoittuminen maapallolla. Kun taas sitten tämä toinen kartta tässä oikealla, niin se vääristää tätä tietoa sen takia, että siinä tämä väestön tiheys ei olekaan onkin esitetty tämmöisenä absoluuttisena lukuna koko sen valtion, ja kuvattu sen valtion rajat sen luvun mukaisesti, kun taas tässä vasemmalla puolella se asukastiheys on esitetty niin kuin asukastiheys 4 kilometreittäin, jonka vuoksi tavallaan tämä vasemmanpuolemmainen karttakuva on oikeellisempi ja aidompi ja luotettavampi. Eli nyt jos me mennään tavallaan taas siihen tiedonalakohtaiseen lukutaitoon, niin siinä sitten tosiaan tarvitaan sitä maantieteen opettajan asiantuntijuutta tällaisten tietojen niin kuin tarkempaan käsittelyyn. Ja mä haluaisin lopettaa siihen, että nyt jos ajatellaan äidinkielen ja kirjallisuuden kannalta, niin varmasti semmoinen syvällisempi tekstien arviointi, niin äidinkieli on se oppiaine, jossa sitä aikaa ehkä sille on enemmän. Mutta sitten taas äidinkielen opettajan ehkä se ammattitaito ei riitä, jos me mennään hyvin pitkälle tällaiseen tiedonalakohtaiseen lukutaitoon eri oppiaineissa. Esimerkkinä vaikkapa juuri maantieteen tavat esittää tietoa. Varmasti jossakin määrin, mutta että tietyllä lailla jossain kohtaa tarvitaan se oppiaineen asiantuntijuutta mukaan. Ja äidinkielessä ehkä semmoinen oma niin kuin, oivallus, mikä mulle oli se, että pitkälti äidinkielessä ehkä on aina perinteisesti pyritty etsimään semmoisia hyviä tekstiesimerkkejä, oikein sellaisia niin kuin oppikirjaesimerkkejä tietyistä tekstilajeista, ja sitten niitä on tutkittu ja luettu ja tarkasteltu sen tekstilajin piirteitä. Mutta nyt sitten kriittisen nettilukemisen kannalta, niin ehkä äidinkielen opetukseen voisi esittää semmoisen heiton ja toiveen, että myöskin tällaisia heikkoja tekstejä ja epäluotettavia tekstejä kannattaisi ottaa sitten tarkasteluun siellä äidinkielen opetuksessa. Joo, kiitoksia kaikille tässä.